Tervepä terve taas, Animemakki täällä vähän kokkailemassa. Tänään ajattelin tehdä tämmöstä Kariniemen HK kananpojan filesuikale ja sitten ihan perus myllyn paras makaroni. Ajattelin ihan vaan perus tämmönen kotiruoka, että keittää makaronia ja sitten vähän kanakastiketta. Meillä on myös täällä valion mustapekka pippurijuusto, pippurikerma, eiku ruokakerma. Ja sitten vähän vettä, jos otetaan vielä vähän isompi kastike tehdä. Palaillaan nyt sitten tässä. Katsotaan miten tulee ja miten menee. Että jatketaan tästä. Sitten on niin makke täällä taas. Nyt on sitten vesi kiehumassa siellä kattilalla. Ja kohta laitetaan pannukin päälle. Siinä on vähän oliiviöljyä valmiina. Ja siinä on mausteet ja kaikki aikalla sillä valmiina. Että eiköhän tästä ihan hyvää ruokaa vielä saada. Että lähdetään sitten. Nähdään taas kohta kun saadaan vesi kiehua ja makaronia. Aika lähtee. Tervepä terve. Nyt lähtee makaronisia jo öljyä ja suolaa vähän. Että vähän makaronia kihii. Oiskohan tossa hyvä määrä. Laitetaan ihan pikkusen. Noin, sitten pitäisi olla oikein hyvä ateria. Ja kohta päästään kanojen kimppuun. Tervetuloa taas tänne. Tarkennan nyt saatana. No kumminkin. Tervetuloa taas sinne Maken kokkinurkkaukseen. Siellä on nyt makaronit porisemassa. Vähän kattilaraolla, ettei liikaa tuu. Ja nyt laitettiin levy päälle, että kohta päästään sitten kannaa tekemään. Saa sitten nähdä, että millaista ruokaa tänään tulee. Sori kun mun käsi tärisee, kun en mä oo tottunut näin painaviin kameroihin. No niin, makke täällä taas. Nyt on makaronia kiehutittu jo hetken aikaa, niin alkaa levykin oleen kunnolla lämmin. Niin seuraavaksi sitten varmaan homman nimi olisi laittaa kanat siihen ja katsella sitten mitä sitten tulee. Otetaan tästä tää kanapaketti tälleen ja sitten se kaadetaan ja tosta tulee. Voi saatana, tää on muuten vaikeeta. No vittu, venakkaa. No niin, nyt on sit kanat siinä. Näitä sit sekoitellaan tässä hetken aikaa. Sitten ruvetaan lisään vähän kastiketta, että tulee oikein mukavaa makua. Että nähdään taas hetken päästä. No niin, makke täällä. Nyt on sitten kanakastike niinku valmista, että vettä laitettu lasillinen, vähän ruokakermaa, currya, paprikaa ja lihaliemikuutio. Nyt sit odotellaan, että poreilee hetken aikaa ja makaronitkin on valmiita. Nyt on levy nollalle ja odotellaan, että hautuu siellä vielä vähän. Kaikki se vedenmaku niihin makaroneihin. Ja tässä nyt sitten sulatellaan tätä lihaliemikuutioa tänne kastikkeeseen 7 teholla. Ja sitten kun rupeaa kiehuu oikein kunnolla, niin sitten lasketaan vaikka 2 ja annetaan muhia vielä hetki, että kaikki ne kananmaku ja se lihaliemikuutio niin on yhdessä. Ja sitten tulee oikein maittava ruoka. Nähdään sitten taas. Nonnii. Terppa taas teille kaikille. Nyt on sitten kanakastike saatu siihen malliin, että tossa se enää hautuu ja makaronitkin on jo valmiit. Kohta otetaan sitten makaroneista se kansi pois ja kaadetaan vähän vedet pois, niin saadaan sitten makaronitkin. Tälleen. Niin, että nyt on ruoanlaitto sitten onnistunut. Siellä on myös vähän koiria, kun meillä näitä on pari enemmän. Mut joo, niin että tosiaan niin antaa sen siinä vielä vähän porella. Itse asiassa voidaan laittaa vähän pienemmälle levyä, ettei porelle ihan noin paljon. On 2 tai 1 sillä, että on mukava pikkutiekka. Tälleen niin ne maut oikein hyvin sekoittuu sinne keskenään. Hyvää kannaa. Mut niin, että tässä nyt tää vähän niinku oli. Joitain kohtia en oikein voinut kuvata, kun on vähän vaikeaa just sen kastikkeiden lisääminen, mutta te voitte nyt kuvitella, kun mä kaadan siihen vähän vettä ja kermaa ja laitan mausteita, et eipä se nyt mitenkään häppönen oo. Ja mä laitan tonne descriptioniin tonne alas, niin laitan sinne descriptioniin kyllä sitten, että miten teet oman kanakastikkeesi, jos et sä nyt sitä osaa vituautisti. Ja tälleen, että tässä nyt oli vähän niinku tämmönen Maken kokkinurkka, että kohta mä sitten varmaan menen tähän syömään, siinä on akuankkakin, kato. Menen sitten syömään tähän ja tuossa on vähän kurkkuakin sitten, jos tekee vähän mieliä. Niin että, että ei kai tässä sitten enää mitään muuta kuin, että terppa vaan teille kaikille, että tää oli Animemakke ja tänään nyt tehtiin kanakastiketta ja katsotaan nyt sitten, että mihin tää meitä vie. Mut joo, terppa!